eli Iivo Jaako Myllykoskelta. Ja jalkapallon aloitin niin kuin moni muukin varmaan, että vanhemmat vei kentille, mut ja vanhemman veljen vuotta vanhempia. Mypas aloitin. Eli Mypas on pelannut kaikki junnuvuodet, A-junnut ja B-junnut. Ja, varmaan ensimmäiset 10 vuotta koko futisurasta niin pelasin toppariin. Ja B-junnu-ikäiseen sitten vaihtui keskikentän keskelle, missä nyt on pelannutkin sit oikeastaan siitä lähtien. Ja Mypan jälkeen vaihdoin Susiin. Sitten tuli pelattua muutamia pelejä kakkosta ja muuten sitten hyvin pitkälti kolmosdivariin. Sieltä 3 vuoden jälkeen sitten tänne Pepo. Eli Lappeenrantaan päädyin opiskeluiden kautta. Aloitin nyt viime syksynä kauppatieteiden opiskelun. Ja sitten siinä syksyyn tuli selväksi, että en enää Kouvolassa jatka jalkapallon pelaamista. Ja Pepo nyt oli luontainen vaihtoehto. Olin kuullut kaverilta pelkkää hyvää ja se jäätyy. Nyt joukko on tosi nuori ja energinen, niin kuin kuulinkin, että reeneissä on todella hyvä meininki ja mukava treenata. Paljon hyviä nuoria pelaajia, että se on positiivista vaan.